Katja tässä Touhulan farmilta moi! Ja tänään me tehdäänkin Monterey Jack juustoa. Ja ensin tietenkin lypsetään lehmä. Tässä lypsetään meidän Rochelle Jersey-lehmä. Tai toki sä voit ostaa sen maidon myös kaupasta, tai hakea omasta tilatankista, tai naapurilta tai kaverilta. Kunhan muistat aina, että jos sä ostat sen maidon kaupasta, niin osta aina suomalaista maitoa, koska sillä tavalla me voidaan tukea suomalaisia tuottajia. Ja tähän juustoon me tarvitaan täysmaitoa, eli sitä punaista maitoa sieltä maitohyllystä ja sieltä kylmähyllystä nimenomaan, eli se saa olla pastoroitua, mutta se ei saa olla ultrapastoroitua. Ja tässä meillä on sitten ainesosat. Voit ottaa näyttökuvan tästä, mitä sä tarvit. Ja sitten me keitetään kaikki nämä meidän välineet. Keittäminen oikeastaan on helpoin tapa steriloida kaikki nämä juustontekovälineet. Ja sitten kaadetaan maito kattilaan ja aletaan hiljakseen lämmittelemään. Mä lämmitän tässä suoraan levyn päällä, mutta se pitää tehdä tosi varovasti. Paras olisi tehdä vesihauteessa tai sirkulaattorilla vesihauteessa. Ja lämmitetään siis maito 30 celsiusasteeseen. Ja tässä meillä alkaakin maito nyt olla sopivan lämmin. Nostan pois sen tuosta levyltä ja lisätään hapate. Mulla on tässä MS064 Innolactilta, mutta mikä tahansa vastaava mesofiilinen hapate käy. Ja annoin sen hetken siinä kostua tuon hapatteen ja sitten sekoitellaan tosi hyvin noin minuutin ajan, että se varmasti on sinne sekoittunut. Ja sitten kun sä oot aika varma, että se on sekoittunut, niin laitetaan kansi päälle ja mä käärin vielä pyyhkeeseen, että pysyy varmasti se lämpötila siinä 30 asteessa, niin tunnin ajan annetaan sen siinä hapattua. Eli tunniksi jätetään se lepäilemään siihen lämpöiseen. Ja tunnin päästä sitten tullaan takaisin. Ja tässä vaiheessa, jos sulla on kaupan maitoa, niin sä lisäisit kalsiumkloridin sekoitettuna veteen, mutta meidän ei tarvi, niin laitetaan suoraan tää juoksete. Ja juoksete on, tai sekoitan sen tässä viileään puhtaaseen veteen ja pitää olla klooritonta vettä. Ja meillä on oma kaivo, niin saadaan hanasta suoraan, mutta jos sulla on kloorivettä, niin annat vuorokauden sen pöydällä ilman kantta olla sen veden, niin sit siitä kerkee kloori haihtua. Ja näin sekoitan sen tuohon veteen ja sitten tässä kohtaa, kun me sekoitetaan se juoksete tuonne maitoon, niin maks 1 minuutti, koska se alkaa heti se juoksettuminen. Ja sekoitat tälle ylhäältä alaspäin, ettei se maito jää liikkumaan. Jos sä sekoitat sitä ympäri kattilaa, niin se maito helposti jää tekemään sitä liikettä ja sitten se juoksettuu liikkuessaan se maito, eli aina ylhäältä alaspäin. Ja sitten pysäytetään vielä se liike. Ja tää on vähän nyt nopeutettuna tässä, mutta vajaa 1 minuutti. Sitten laitetaan taas kansi ja pyyhe päälle, että lämpötila säilyy. Ja 30-45 minuuttia. Tässä mä tulin 30 minuutin kohdalla katsomaan, että onko se jo juoksettunut hyvin. Ja teen tämmöisen leikkaustestin ja tosta noin. Ja mun mielestä se ei ollut ihan vielä sellainen kuin mä haluan, niin mä annoin sen olla vielä 10 minuuttia. Eli yhteensä mulla meni 40 minuuttia sitten siihen, että oli siisti leikkausjälki. Ja tässä näette sitten, nyt mä oon tyytyväinen tohon leikkaukseen. Noin, se tulee siististi jakautu kahtia. Ja sitten me leikataan noin 1,5 senttimetrin tai reilun senttimetrin
kokoisiksi paloiksi. Eli pyrittäisiin saamaan niistä 4 mallisia paloja, mutta toki se on vähän hankalaa, jos sulle ei ole semmoista leikkuria, millä sä saat ne vaakaleikkaukset tehtyä, niin kuin mulla ei ole. Mutta teemme parhaamme mukaan. Ja mun mies on varmaan nyt tosi vihainen, kun se näkee, että mä leikkaan sen hienolla fileerointiveitsellä. Anteeksi Tero, mutta tämä veitsi on tähän oikeastaan niin kuin paras, koska se on riittävän pitkä, että sillä yltää tuonne pohjaan asti isossakin kattilassa. Okei, ja sitten annetaan levätä 5-10 minuuttia ihan rauhassa. No niin, ja sitten kun ne on levännyt sen hetken, niin tosi hitaasti nostetaan lämpö 39, semmoisen 20-30 minuutin aikana. Ja koko ajan siinä varovasti sekoitellaan. Mä unohdin laittaa mun lämpömittari. No niin, laitetaan lämpömittari. Ja tässä kun mä sekoittelen, niin mulla kun ei ole sitä vaakaleikkuria, niin mä samalla, jos sinne on jäänyt isompia palasia, niin tolleen kauhalla varovasti leikkaan niitä sopivan kokoiseksi. Ja tosiaan, tosi varovasti rauhakseen sekoitellaan. Ja sitten loppua kohti voi vähän niin kuin pikkusen tavallaan reippaammin sekoitella, mutta aluksi hirveän varovasti. Silleen vaan, että ne nyt niin kuin liikkuu vähän ja saa niitä tuolta pohjasta irti, koska se pohja on aina lämpimämpi. Ja tässä näette sitten, mitenkä ne vähitellen alkaa muuttua. Niistä koko ajan irtoaa herää ja ne pienenee tämän sekoituksen aikana. Ja mulla on tässä tää toinen lämpömittari, millä mä tarkistan, koska toi, mikä on tuossa kattilareunassa, niin ei ole ihan tarkka. Ja sitten voi tietysti tässä, kun 30 minuuttia suurin piirtein sekoittelee, lukea vaikka kirjaa tai katsoa jotakin videota. Se on ihan hyvää ajanvietettä siinä, kun ei pääse liikkumaan mihinkään. Ja tässä näkee jo, että ne on pienentynyt ihan huomattavasti. Mutta edelleen sekoitan tolleen varovaisesti, että ne on kuitenkin aika herkkiä nuo juustonapuset tässä vaiheessa, niin ettei niitä sitten sekoittamalla hajoteta kuitenkaan. Näin, sekoitus jatkuu. Nyt aletaan olla jo aika lähellä. No niin, ja nythän se alkaakin sitten olla lämpötila siellä 39. Pikku hetki vielä. Tarkkaa hommaa. Noin. Sitten nostetaan se tuohon sivuun ja annetaan sen levätä 30 minuuttia. Säilyttäen se 39 asteen lämpötila, eli taas käärin sen pyyhkeeseen, kun meillä on aika kylmä sisällä. Niin ei sitten viilene siinä. Noniin, ja nyt on 30 minuuttia kulunut. Ja tässä vaiheessa sitten otetaan sieltä heraa pois. Eli otetaan siihen tavallaan, missä se juustomassa on, niin siihen asti heraa pois tuolta. Ja tämä hera kannattaa tietysti säästää. Me tarvitaan tässä myöhemmin pikkusen sitä ja sitten siitä voi leipoa tai voi tehdä rikottajuustoa tai antaa vaikka kanoille tai koirille. Ja näin on poistettu sitä heraa sieltä. Vielä pikkusen. Noin. Ja sitten sekoitellaan. Semmoinen 10-20 minuuttia. Sitten tehdään semmoinen puristustesti. Sitä voi siinä 10 minuutin kohdalla ruveta tekemään, että mä kohta näytän teille, että kuinka se
tapahtuu. Eli testataan, kuinka hyvin noin napuset pysyy kasassa. Ja tässä mä vielä katsoin, että onko se lämpötila pysynyt hyvänä. Jos ei ole, niin sitten pitää taas vähän lämmäyttää, että se saa se lämmön pysymään sopivana. Ja sekoitellaan. Tässä näette, että taas on heraa irronnut noista lisää. Ja tässä voi vähän niin kuin sekoitella jo silleen jämäkämmin. Ja nyt testataan, että niiden pitäisi tolleen kun puristaa nyrkkiin, niin pysyä kasassa ja sitten erottua, kun sormilla painelee. Toi ei nyt vielä ollut valmista. Ja tässä on kulunut taas aikaa lisää. Mulla meni noin 20 minuuttia. Eli noin kun puristaa, niin se pysyy kasassa, mutta sitten kuitenkin kun sormella vähän painat, niin ne erottuu toisistaan. Ja sen jälkeen laitetaankin ne sitten siivilään. Mulla on tässä harsovaruilta, ettei sitten mene siivilästä läpi. Ei ole välttämätöntä olla, mutta mä tykkään laittaa siihen harson. Ja tämänkin heran voisi ottaa talteen, mutta mulla on nyt niin paljon sitä, että en tarvii enempää. Ja noin, sinne meni osa pesualtaaseen. Voi, no mä poimin ne myöhemmin kanoille sieltä. No niin, sit kun ne on tässä harsossa tai siivilässä, niin suolataan. Eli laitetaan 2 ruokalusikallista suolaa, ja tämän pitää olla ehdottomasti joditonta ja lisäaineetonta, eli ei saa olla mitään paakkuuntumisen estoaineita eikä mitään muita lisäaineita. Eli suolan pitää olla vaan suolaa. Ja sitten sekoitellaan se suola hyvin sinne. Noi tahtoo vähän tarttua toisiinsa, nuo napuset, niin tuolleen voi niinku ihan hajottaa tavallaan sitä, että se suola pääsee joka puolelle varmasti menemään. Tässä vähän nopeutettuna. Siinä menee vähän aikaa, että sen saa varmasti niin kuin joka puolelle sen suolan menemään. Ja siinä kannattaa kyllä olla silleen tarkka tässä sekoituksessa. Sitten varmasti on jokainen palanen suolattu. Ja nyt sitten mä kastelen mun ohuen juustoharson siinä lämpimässä herassa. Ja nyt, no te ette nyt nähnyt sitä, mä unohdin kuvata sen. Mutta se estää sen, että tuo juustomassa ei tartu siihen harsoon. Eli se harson pitää aina olla märkä, mutta ihan paras on, kun siinä herassa kastelee sen, niin silloin se ei tartu tuo juustomassa siihen. Ja nyt vaan sitten täytetään tämä muotti. Ja tuossa täyttäessä voi painella tuolla tavalla, että varmasti saa sen kaiken massan sinne mahtumaan ja ei jää semmosia ilmakuoppia sinne. Että mullakin tämä muotti nyt tulee ihan täyteen, se ei haittaa, se voi tulla. Noin painellaan sinne kaikki. Viimeistä murusta myöten. Ja sitten vaan harso siihen päälle ja sitten tuo painolevy siihen. Sinne meinas joku palanen jää. Noin. Hyvin siihen meni. Ja sitten asetellaan se tonne juustoprässiin. Ja painetaan 5 kiloa ja 1 tunti alkuun. Mulla on tämmönen prässi, mihinkä laitetaan painot tohon roikkumaan. Näitäkin on erilaisia, kaikki varmasti toimii. No niin, tohon mä laitoin roikkumaan ton painosankon, jossa on vettä. Mä olen punninnut siihen se oikea määrä vettä. Tällainen systeemi.
ja aika kirkasta heraa saisi sieltä valua. Ja täällä Pate on juomassa vettä. Meidän Pate on vähän huono juomaan vettä, niin se saa juoda pöydällä. Pate siellä juo. Ja nyt se on tunnin tosiaan tuo juusto tuossa ollut. Ja käännetään se. Jos tässä vaiheessa huomaat, että no ihan irrallaan vielä noi napuset toistaa ja se ei ole kunnolla niin kuin sulautunut yhdeksi kimpaleeksi, niin sä voit kastaa sen tosi lämpimään heraan. Ja annat olla joitakin minuutteja siellä herassa harsoineen päivineen, vaikka muotteineen kaikkineen, niin silloin ja laitat sen jälkeen vielä 1 tunniksi sille 5 kilolle painumaan, niin se pelastaa monesti tilanteen. Eli jos huomaat, että ne ei ole sulautunut, niin tilanne ei ole katastrofaalinen, sen voi korjata. Ja näin mä käänsin ton juuston. Ja tässä vaiheessa mä en nyt laita enää harsoa tuohon väliin, vaan mä laitan sen harson tonne ulkopuolelle ja laitan suoraan tuon painolevyn sitten tuohon juuston päälle. Katsotaan, ettei jää tuolta ryppyyn, koska muuten siihen juustoon sellainen jälki, jos se harso on siellä monin kerroin ja tahtoo olla, että se ei painukaan niin hyvin. Noin, painolevy päälle ja nyt sitten 10 kiloa ja 12 tuntia. Ja nyt kun ajoituksen on hyvin tehnyt, niin se on yö yli. Tässä on 12 tuntia mennyt. Ja otetaanpa se juusto sieltä pois. Ja tähän väliin on hyvä sanoa, että aina kun sinä käsittelet paljain käsin juustoa tai juustomassaa, niin muista pestä saippualla tosi hyvin kädet ennen sitä ja varsinkin kynnealuset ja ottaa mieluiten sormukset ja korut pois. Että jos sulla on jotain likaa tuolla käsissä, niin se juusto voi kyllä mennä todellakin pilalle. Näin hienosti se on nyt. Onpa hyvän näköinen. Ja sitten laitetaan kuivumaan ritilän päälle ja tuossa on tommonen juustomatto välissä ja 2-3 vuorokautta annetaan kuivua ja käännellään ainakin 2 kertaa päivässä. Miten aina kun ohi kuljet siinä, niin käännä sitä juustoa, että sen pinta pääsee kuivumaan. No niin, miltä se näyttää? Tää puoli on nyt tosi hyvin kuivunut. Jo. Ja tuolta on kostea tuolta toiselta puolelta. Ja suoja tosiaan, ettei kärpäset tai pörjäiset tai pölyhiukkaset sinne pääse menemään. Ja tolleen voi testata, että onko se kuiva. Eli kun talouspaperi ei tartu kosteutta, niin sitten se on sopivan kuiva. Ja nyt punnitaan, että paljonko me saatiin juustoa tuosta 8 litrasta. Oho, 100 grammaa, wow. Sitten vakuumiin. Mä vakuumoin kaikki nämä kovat juustot, koska mulla ei ole semmoista tilaa, missä mä voisin niitä kypsytellä luonnollisella kuorella. Ja suoraan sanoen ei myöskään ole aikaa. Niin siksi mä vedän kaikki vakuumiin. Ja meillä on tämmönen hieno teollisuusmallin vakuumointikone, joka on vähän liiankin tymäkällä asetuksella. Se pikkusen halkestoo juusto, mutta se liimautuu takaisin siinä, kun se on noin hyvässä vakuumissa. Noniin. Ja sitten laitetaan se kypsytyskaappiin 10-13 celsiusasteeseen 1-4 kuukautta. Ja sitä kannattaa käännellä päivittäin. Jos joskus unohtaa, niin ei haittaa, mutta suurin piirtein noin about joka päivä kääntää sen juuston ympäri. Näin. Tällaista siitä valmiina tuli. Tää on muuten tosi hyvää. Ja tässä on vähän isompi kiekko malliksi samaa juustoa.